Moikka! Ihanan aurinkoista viikonloppua. Nyt saa nauttia kyllä tästä auringon lämmöstä. Tää lämmittää poskia ja hiuksia. Ihan supermahtavaa. Jotenkin tänne on tullut nyt tämmönen kevät tässä ihan muutaman päivän aikana. Ja itse en ole sattuneesta syystä sitä päässyt havainnoimaan, niin nyt tää tuntuu aivan mahtavalta. Ei muuta kuin tuolit pihalle, kahvikuppi käteen, teekuppi käteen, mitä ikinä. Nautitaan. Ja sen lisäksi, että nautitaan, niin täytyy suojata. Elikkä havuja, varsinkin vasta istutettuja, niin kurkataan kuinka sen homman kanssa kannattaisi toimia. Siitä muuten löytyy blogista vuosien varrelta myöskin edullinen kierrätysvinkki siihen, että miten voit tehdä havuille huppuja halvalla tai ilmaiseksikin oikeastaan, jos pikkasen edes osaat niitata taikka ommella. Mutta kurkataan, mitä havujen kanssa toimitaan. Terve kaikki! Kevätaurinko on ihastuttava asia ja lämmittää meitä ja tuo kevät mielen. Mutta yhdelle asialle se on vähän hallaksi, eli tekee pahaa. Eli tällaiset juuri istutetut tai muutaman vuoden vanhat havut, jotka työntyy esiin täältä hangen yläpuolelle, niin nämä on aika riskejä ja riskialttiina tuolle auringon paahteelle ja valolle, koska näin keväällä niin nämä alkaa yhteyttää nämä kasvit ja koska maa on jäässä, niin ne ei saa vettä ja sen takia nämä havut helposti sitten kuivuu ja tulee ruskeiksi ja kuolla kupsahtaa. Senpä takia niin nämä on hyvä näin keväällä suojata ja laittaa auringonvalolta piiloon. Kaupoissa myydään kankaita, joita voi käyttää, siis semmoisia huppuja, valmiita huppuja puutarhamyymälöissä, mutta toisaalta niitä huppuja voi itse myös tehdä ja meilläpä on tehty ommeltu ompelukoneella vanhoista lakanoista ja kankaista tämmöisiä suojapusseja, suojahuppuja, joita voi pujotella sitten näiden havujen päälle, ettei ne pääse kevätauringossa paahtumaan kuoliaiksi. Nämä voi olla erilaisia kankaita tai on tässä sitten harsoja ja muitakin kankaita, joita voi laittaa. Yhtä hyvin voi käyttää vaikka ämpäreitä tai jotain seinäkkeitä, jotka suojaa näiltä tuolta auringon suoralta valolta. Ja tämä on itse asiassa tosi tärkeä juttu. Sitä suojaustahan ei tarvitse tehdä kuin muutamia vuosia. Sitten kun havut on jo isoja ja kookkaita, niin sen suojaamisen voi melkeinpä lopettaa. Kyllä ne sitten jo kestää sen auringon paahteenkin, kevätauringon valon ja lämmön. Mutta näin pieninä ja vastaistutettuina muutama vuosi kannattaa keväisin nähdä vähän vaivaa, että istutukset pysyy hengissä eikä tarvitse aina sitten aloittaa uudelleen, koska semmoinen pahasti kuivunut havu, niin se ei kyllä lähde enää sitten helposti uudelleen kasvuun. Ja minäpä rupean sitten laittamaan pussukoita havujen päälle. Menee sinne suojaan. Tää on aika hauskaa, kun näitä pusseja, jos itse ompelee, niin tehdä todellakin minkä värisistä ja kuosisista lakanoista vaikkapa tahansa, niin tulee aika hauskan näköisiä pihapiirejä. Mutta meillä nyt on valkoisia, on tässä sitten muutama vanha verhokin tai pöytäliina, en tiedä kumpi, mutta näissä on sitten jo vähän kuosiakin. Laitetaan näitä sitten tänne. Näin jokainen oksa sinne, ettei vaan pääse käymään huonosti. Nämä marjakuuset on silleen mukavia ja vähän ikäviäkin, kun ne juroo 2-3 ensimmäistä vuotta ennen kuin ne lähtee kunnolla kasvuun. Ja olisi harmi menettää ne tässä vaiheessa, kun nämä on vasta laitettu tänne, niin joutuisi taas uusia taimia hommaamaan. Mutta suojataan ne nyt hyvin, niin kasvu lähtee sitten, kun lumet on lähtenyt, niin kunnolla käyntiin. Okei,
mä jatkan nyt suojaamista ja toivotaan mukavaa kevättä kaikille.